Eli tähän video alkuun sanotaan nyt sitten se viime kerta se arvonnan voittaja, eli Jere Hämäläinen. Eli Jere Hämäläinen voi ottaa yhteyttä tästä Facebookin kautta. Ja tässä on nyt, minä olen tehnyt uusia settejä, eli tässä on kirpuvapaan tekemä vapaa. Ja tämä on laadukas vapaa ja takku on, jos sattuu, että hajoo, että tämä kestää niin kuin käyttöä. Ja käsin tehty vapaa. Ja tähän settiin tullaan sitten niin jikit, ne on valaamiskoukutettu, iskupisteet, kaikki valaaminen. Tai ei kun suoraan vaan pilkille tai venepilkille. Jokkaisen tilaksi laitettaisiin tämmönen vaappu, kylkijäses. Ja tietenkin pottukoira, kalamitta ja tarra. Ja kampanjakorilla pottukoira niin keskiviikkoon asti niin ilmaiset toimituskulut. Ja videon kuvauksesta löytyy sitten kaikki jikisetit. Pilkkimissä, mitä minä olen nyt tässä rakennellut.